Urheilukellojen tarjoama tieto perustuu sydämen sykkeen seuraamiseen. Pelkkä treeninaikaisen sykkeen seuranta ei kuitenkaan riitä, jos halutaan tietoa elimistön palautumisesta. Tarkempaa tietoa kaipaaville on tarjolla sensoreita, jotka mittaavat elimistön stressitasoja ja kertovat siitä, miten keho on palautunut harjoituksesta. Aikaisemmin pelkästään urheilijoiden käytössä olleet mittauskeinot ovat siis tulleet tavallisen kuntoilijan ulottuville. Firstbeat on suomalainen innovaatio, jonka taustalla on yli 20 vuoden yliopistotasoinen tutkimustyö. Mittaus perustuu sykevaihteluun, jonka avulla voidaan seurata kehon toimintaan liittyviä tekijöitä, kuten hengitystä ja hapenkulutusta, lähes yhtä tarkasti kuin laboratoriossa. Kokeilimme Firstbeatin kotiin tilattavaa hyvinvointianalyysiä, joka perustuu 3 päivän ajan tehtävään mittaukseen. Mittausta varten vartaloon kiinnitetään 2 elektrodia, toinen solisluun alapuolelle ja toinen kehon vasemman kylkikaaren kohdalle. Elektrodit irrotetaan vartalosta vain peseytymisen ajaksi. Analyysin tarkoituksena on paljastaa, mitkä asiat ovat erityisen kuormittavia ja stressaavia jokapäiväisessä elämässä. Huonoimmassa tapauksessa analyysi paljastaa liikarasituksen, jolloin on syytä hellittää joksikin aikaa ja antaa kehon palautua. Mittaustuloksista käyttäjä saa apua ja vinkkejä stressin hallintaan. Nyt jännittää, sillä pian nämä mittaustulokset puretaan asiantuntijan kanssa. Mittauspäiviltä olen täyttänyt päiväkirjaa ja näillä tiedoilla on erittäin tärkeä merkitys tulosten tulkitsemisessa. Tämä tieto perustuu sydämen sykkeen mittaamiseen. Kun me mitataan sydämen sykettä riittävän tarkasti, niin päästään kiinni sykkeeseen vaikuttaviin asioihin. Ja näitä on esimerkiksi hengitys. Erilaiset asennon muutoksetkin jopa jättää tietynlaisen jälkeensä sykkeeseen. Eli voidaan sanoa ihan rehellisesti, että syke on portti kehon toimintoihin. Tarkoitushan on oppia, mikä auttaa voimaa hyvin, missä on parannettavaa ja löytää sulle ne yksilölliset vinkit, millä sä voit niin kuin parantaa kohti niitä omia tavoitteita. Unen mittaaminen onnistuu älypuhelimilla, aktiivisuusrannekkeilla ja älykelloilla. Niissä seuranta perustuu laitteessa olevaan kiihtyvyysanturiin, joka reagoi nukkujan liikkeisiin. Suomalaista mittausteknologiaa edustaa Bedit, jonka tuote on tarkoitettu unen mittaamiseen patjan alle asennettavan sensorin avulla. Sen erikoisuutena on paineanturi, joka rekisteröi sydämen sykkeen ja hengitysrytmin. Sensori hyödyntää älypuhelimen mikrofonia, joka reagoi mahdolliseen kuorsaamiseen. Aamulla käyttäjä voi tarkistaa älypuhelimestaan, minkä verran koriseminen on häirinnyt yöunta ja miten laadukasta uni on ollut. Bedit soveltuu Firstbeatin tavoin palautumisen mittaamiseen. Sensori piirtää sovellukseen yön aikaisen sykekäyrän, jonka pitäisi olla laskeva. Sykkeen epätasaisuudesta voi päätellä, että palautuminen on yhä kesken ja tällöin aamutreeni kannattaa jättää tekemättä. Sen avulla pystyy ymmärtämään mittauksen kautta, että mitkä asiat tekee ongelmia omassa unessa. Et sinne pystyy esimerkiksi asettamaan, että mitä omaan arkeen liittyviä asioita on tapahtunut ja sitten niitä pystytään korreloimaan niiden niinku uniongelmien ja huonojen mittausten kanssa. Kokeilimme Beditiä useamman kuukauden ajan ja totesimme, että sensori kannustaa unenlaadun parantamiseen. Ennen pitkää huonosti nukutusta yöstä tuli huono omatunto ja seuraavana iltana hyvän yöunen eteen huomasi tekevänsä kaiken mahdollisen. Aamurutiini muuttui nopeasti siten, että ensimmäisenä aamulla piti tarkistaa sikeästi nukutun unen määrä. Beditin sovellus on helppokäyttöinen ja luotettava. Sovellusta voi kalibroida missä tahansa vaiheessa niin nukkujien määrän, pituuden kuin painonkin mukaan. Sovelluksesta voi helposti tarkistaa, milloin uni on katkennut ja kuinka pitkään uneton jakso on kestänyt. Beditin etuna aktiivisuusrannekkeeseen on se, ettei sensoria tarvitse erikseen laittaa päälle nukkumaan mennessään, eikä vartaloon tarvitse kiinnittää erillisiä antureita. Tulevaisuudessa saamme yhä enemmän tietoa elintoimintoihimme liittyvistä tekijöistä. Tästä tiedosta voi olla hyötyä loukkaantumisten ja sairauksien ennaltaehkäisemisessä. Toisaalta tietoa ehkä voi aiheuttaa myöskin stressiä, esimerkiksi siitä nukummeko riittävän hyvin. Lue tarkempi testiraporttimme Beditistä ja Firstbeatistä Teknovin verkkosivulta.